Tervetuloa Gepardin Corner. Gepardin Cornerissa ollaan lähettäessä Eevo Vaasson New Yorkiin. Nyrkki on aika pitkälti tästä odottelua ja vatvomista ja näin. Nyt tuli vähän nopeampi matsi. Ja nyt miten niin kuin kaikki reenit ja fiilis ja mieli? No kyllä mä joudun sanoa, että kaikki on kondiksessa. Kyllä mulla on ollut monta niin kuin epätoivoa hetkeä tässä, että on ollut hankalaa, kun mä oon tehnyt uuden valmentajan kanssa. Oli kaikki, nenä kerkes murtuu välillä, mutta sitten jotenkin nyt yhtäkkiä mä saan homman tosi hyvin kasaan. Ja eilen otin viimeistely sparrit ja että kaikki alkaa toimia niin kuin itsestään, että tuntuu jotenkin tosi helpolta. Ja se nopeus tulee esille ja mä katson sillä, että wow! Että kyllä jotenkin nyt on asiat hyvin ja mielikin on sen myötä tosi rauhallinen. Mutta. Mites nyt, niin kun siinä on 8 unssin hanskat ja kovat kintat ja monta erää, niin mikä sun päällimmäisenä tulee mieleen, mitä sä muuttaa siinä ottelussa? Katie on parhaimmillaan ja räjähtäväisimmällä niin kuin siinä alkuottelun ja mä parannan niin kuin ottelun myötä. Et se on hyvä, että on paljon eri. Ne kovemmat hanskat hyödyntää todennäköisesti mua enemmän. Koska mun täytyy saada ajoitettua tarkat iskut sisään, kun mä en ehkä kerkiä mukaan siihen sen nopeuteen. Mut kyllä mua niinku kauhistuttaa ne pienet hanskat sitä vastaan. Niin, no kyllä. Niinku rehellisesti, kyllä se on pelottavaa. Siinä teillä on yksi yhteinen vastustaja, se Sanchez. Sanchez, niin se on hyvä yhteinen vastustaja. Rehellisesti mun mielestä niin toi Katie oli sen kanssa kusessa. Todella. Jopa oli kusessa. Joo, se tosi kova se Sanchez. Kyllä se oli mullekin vaikea ottelu, mutta otin musta aika hyvin sitä vastaan. Mitä sä voitit tehdä? Sitten niin alusta täytyy varoa, koska silloin on aika vaarallista ja kun selvii siitä alkupään eristä, niin sit voi alkaa kääntää erät itselleen. Se nyt on se lähtökohta, että se todennäköisesti saattaa näyttää vähän pahalta alussa. Mutta kaikista tärkeintä on niin kuin ne oikeat niin kuin reaktiosta tehdä oikeat jutut ja oikea ajoitus ja sitten se olisi tärkeää päästä kolauttaa sillä, että se vähän alkaa varomaan. Miten sä näkisit, kun sä oot useamman kerran ottanut hän vastaan, kuinka kova lyöjä hän on verrattuna moneen muuhun, että onkohan sieltä, onks hän kova iskunen? On kova iskunen joo. Ja just pahinta, että se on niin nopea, että siinä ei kerkiä edes nähdä, mistä lyönyt tulee. Okay. Niin, se on vähän ikävää. Mutta tähän täytyy muuten sanoa vielä. Voi olla, että Katie ajattelee musta aikalla samalla tavoin ja mä oon nyt harvoin, ketä on lyönyt sitä luvulle. Se on musta aika tärkeä, että amatöörihanskoikin on lyönyt luvulle, niin se sillä voi olla iso merkitys tämmössä ottelussa. Ja mitäs tää New York ja näin, niin onks erilaisia perhosia? En mä, niin kun mä yritän sulkea pois sen kokonaan, että just mentaalivalmennuksessakin niin on. Ollaan käyty läpi, että ei niinku huomaa sitä ympärillä olevaa lainkaan, että siinä on vaan se vastustaja ja mä. Ehkä se, mikä mua siinä jännittää, on se, että kun mä eka kerran haastan ja mä joudun menemään eka sinne kehään hengailemaan. Onko se nyt ollut iso homma siinä, kun ei ole tarvinnut ihan riutua? Niin kuin. Itse asiassa mä oon painoissa jo. Joo. Silloin kun selvistää ottelu, niin silloin mä rupesin syömään. Mä olin jo vetänyt niin kuin aika pitkälle siihen niin kuin toiseen otteluun. Niin mä oon tässä syönyt ihan hyvin ja treenannut hyvin ja on tosi vahva olo. Ja sulla on kuitenkin voittamaan lähetä ja se on täysin selvä homma, mutta sä oot maailmasta sen jälkeenkin vielä. Eikö se mene sillä tavalla, että ylempi painoluokka, niin tässä on nyt 2 vyötä, VBA ja IBF, mutta sulla säilyy VBC kuitenkin. Se kotikaappi odottamaan. Niin, joka tapauksessa. Mitä jos voitto tulee tai kun voitto tulee, niin kumpi, olisiko se sitten ylempi? Kyllä mä uskon, että mä siirtyisin ylemmäksi. Mä vihaan sitä laihduttamista. Joo. Tää on nyt niinku mun ratkaisu ja mun avain siihen, että ei tarvi koskaan enää laihduttaa näin paljon. Mut ei mitään, me lähetetään Eevo New Yorkiin ja todella paljon tsemppiä ja onnea saat nyt tarvittaa, mutta ollaan ainakin hengessä mukana. Kiitos. Se oli. Voitte vedellä popcornia sitten. Veteli nauha tyhjää. Kyllä se on suora lähetys. Tää on hyvin helppo haastateltavaksi. Niin